Mä oon Eero Saunamäki ja mä soitan ammatiksi nokkahuilua. Ja toi äskeinen biisi oli siis Squid Gameista. Sen niminen biisi kuin Way Back Then. Löytyy sieltä soundtrackilta ihan eka biisi. Ja Squid Gamehän tietää kaikki. Se on maailman suositun sarja tällä hetkellä. Ja todellakin siinä biisissä siis käytetään alkuperäisestikin nokkahuilua. Ja tällä videolla mä opetan, miten se soitetaan nokkahuilla, se Way Back Then niminen biisi Squid Gameista. Joten pysy mukana. Tässä kappaleessa on 5 eri ääntä. Niiden nimet on E, G, A, H ja ylädis. Ja näiden sormitusten opettelun lisäksi pitää toki osata puhaltaa tänne soittimeen ja artikuloida, eli sanoa semmoinen kielellä, semmoinen artikulaatio jokaisen äänen eteen. Niin silloin se ääni lähtee napakasti ja selkeästi liikkeelle. Aloitetaan opettelu näistä helpoista sormituksista, eli H-sta, A-sta ja G-stä. Nämähän on siis samat äänet, mitä käytetään legendaarisessa Ostakaa makkaraa-nimisessä suurteoksessa. Ja lähdetään liikkeelle siitä H-sta. Se soitetaan näin, että laitetaan vasemmasta kädestä kiinni peukaloreikä ja etusormi, ja saadaan aikaiseksi H. Ja kun tähän lisätään keskisormi, niin saadaan A. Ja vielä nimetön mukaan vasemmasta kädestä, niin nyt meillä on G. Sitten nostetaan hieman vaikeustaso, otetaan mukaan sormia täältä oikeasta kädestä. Eli nyt vasemmassa kädessä meillä on tämä G-sormitus, niin siihen lisätään vielä oikeasta kädestä etusormi ja keskisormi, niin saadaan ala E aikaiseksi, ja se kuulostaa tältä. Ja nyt tämä hyppy G-stä E-hän, niin siinä pitää olla tarkkana, että nämä oikean käden molemmat sormet liikkuu aivan täsmällisesti yhtä aikaa. Ja tätä pelkkää hyppyä kannattaa harjoitella muutaman kerran ihan erikseen. Ja sitten voi koittaa vielä vaikka tällaisella rytmillä. Se pieni kielitys jokaisen äänen alkuun. Homma alkaa toimia. Sitten seuraavana se kaikista vaikein nuotti, eli ylädis. Ja tässä on vähän hassu tämä sormitus. Eli oikealla kädellä etusormi, keskisormi, nimetön. Ja vasemmalla kädellä keskisormi ja nimetön. Eli etusormi ja peukalo jäävät auki. Eli myös tämä peukalon reikä on nyt kokonaan auki. Eli 5 sormea sulkee näitä reikiä, jotka on siis vasemman käden keskisormi ja nimetön. Ja oikeasta kädestä etusormi, keskisormi, nimetön. Ja tämä dis-ääni kuulostaa tältä. Ja tänne disselle tullaan, ja täältä disestä myös lähdetään H:lle. Eli meidän nyt pitää opetella tarkasti H-dis tai dis-H-hyppy. Eli otetaan oikein hitaasti ensin tämä tuttu H, eli peukku ja etusormi vasemmasta kädestä. Ja seuraavaksi dis, eli vasemman käden keskisormi ja nimetön, oikean käden etusormi, keskisormi, nimetön. Tätä voi vaikka vähän nopeuttaa. Ja sitten voi koittaa tämmöisellä rytmillä. Ja toiseen suuntaan. Siinä on kaikki äänet, mitä tarvitsen Squid Game-biisin soittamiseen. Seuraavaksi opetellaan rytmi, ja se onkin aika yksinkertainen, nimittäin siinä on vaan 4-osanuotteja ja 8-osanuotteja, eli taa- ja titinuotteja. Ja se rytmihän menee siis näin. Titti taa, titti taa, titti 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 taa, titti taa, titti taa, titti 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 taa. Soitetaan sitten koko kappale oikealla nopeudella, eli oikeassa tempossa. Ja nyt toi yläpuolella oleva nuotti, niin siellä on 4 tahdin versio, mutta siellä lopussa on kertausmerkki, ja se tarkoittaa sitä, että palataan alkuun, ja soitetaan vielä kerran se koko melodia uudestaan, ja näin me saadaan aikaiseksi se 8 tahdin pätkä, mikä on myös siinä alkuperäisversiossa. Toivottavasti sä opit tämän biisin tämän videon avulla, se olisi ihan mahtavaa. Tätä voi siis soittaa ihan tavallisella koulunokkahuilulla, vaikka koko luokan kanssa tai kaveripiirin kanssa. Tää kannattaa opetella, tää on tosi hauska kappale ja hyvä lisä
nokkahuilurepertuaariin, nokkahuiluohjelmistoon. Jos tykkäsit tästä videosta, niin saa jakaa, saa tykätä, saa tilata kanavaa, laittaa notifikaatioita päälle ja nähdään seuraavassa videossa.